sisälle. Siellä on välisäiliö, se sulkujen kautta putoaa. Ja sieltä kaasutin uuniin menee ruuilla. Ja sieltä tuleva kaasu ja häkäkaasu on 1000 asteista. Sillä jäädytetään 300 asteeseen näissä putkissa, että se menee tuonne mustaan säiliin ja siellä on kangas suorate, jota paineilma kopistelee silloin tällöin. Eli siellä siitä kaasusta erotetaan tuhka. Ja puhdistettu kaasu tulee tätä putkea pitkin tuonne niin sanottu hätäsuodattimeen, jos tuo pääsuodattimeen rikki. Siellä on vuorivillaa 10 senttiä vahvalti. Ja täällä on ilmanpuhiste ja samanlainen kuin tuolla moottorissa on. Ja sieltä se kaasu menee tuonne 8-sylinteriseen GM-henkilöauton moottoriin, jonka tuotto on. Moottori pyörittää generaattoria ja sen tuotto on semmoinen 30-35 kilowattia tunnissa. Ja lämpöä sieltä tulee 80 kilowattia, joka varastoi jo tuolla takana olevassa huoneessa oleviin säiliöihin. Ja sieltä se menee käyttöpaikoille tuotantorakennusten lämmittämiseen ja hakkeen kuivattamiseen, koska hakkeen kosteus saa olla korkeintaan 10%. Silloin vaatus toimii kaikista parhaimmin ja häiriöittömimmin. No se erotettu tuhka tulee tästä ruuvilla tuohon ja sieltä se putoaa alas, se menee spiraalikuljettimella tuonne ulos oleva tuhka säiliöön. 10 kuution säiliössä oleva lämpö johdetaan lämmönvaihtimeen ja siinä on kylmälökuurin puhallin, joka puhaltaa sen lämpimän ilman tuonne seinän takana olevan hakee varastoon kuivausta varten ja tässä peräaukossa suoritetaan sitten tuo vielä semmoinen jälkikuivaus tarvittaessa. Se tämmöiseen ratkaisuun on päädytty se, että sähkön siirto ja verot ovat aika korkeat ja molemmat tulevat tulevaisuudessa kuitenkin varmasti nousemaan. Meidän sähkön kulutus on vuodessa vähän yli 150 000 kilowattituntia. Ja toinen peruste on se, kun meillä on omia metsiä jonkun verran ja nyt tämä kuitupuun, energiapuun hinta on niin alhainen, että se metsätaloutta, voisi sanoa, että sitä ei ole enää olemassakaan, se on lahjontataloutta. Kuitupuu ja energiapuu, niin se on sama kuin kotona sähköksi. Hyödyntää se omassa taloudessa ja myydä sitten Oulun Energian farmiviran kautta. Okei, kuivata ja varastoja tässä varastossa, eli siinä on reikälevypohja ja alle puhalletaan kuuma ilma ja se kuivattaa tämän hakkeen ja niin kuin tuolla takana näkyy, niin sitten kaikki mitä nykyään ei kesäaikana käytetään, niin se varastoidaan tuonne taakse ja tähän varastoon sitten talouden varten. Se harakollista lämmintä ei meillä tässä taloudessa mene yhteen.